is. I beat to Medici Est. Spike down A. Non vuoi perdere. Vittu meillä sun mihinkään! Et oo sanonut kaasua, et ollut kanneon. Mä olen varmaan kommunikoi keskenään. No osuin mä 4 kertaa tohon Reinaan näköjään, mutta... 4 kertaa! Haluan testaa Marsalia, mä en osaa. Voitettiin, me voitettiin ihan. Go for it. Marshall ja Tussu. Se voi tuolla Widowmaker. Joo. Tää oikeesti tää ryhmä on melkein sama kuin Widowmakerissa. Smokkasta. Mistä asiatti? Spike down mid. Ai se Hakkel ei pystykään ampua tolleen. Sillä pitääkin pysyä pakkata. Sä liikuit vissiin ihan se. Niin se lähti vittuun. En mä sille kala. Tuli leidä pulla. Todettaa jotain. Päästö Ching, lu skrrr, tu mitään? Skrrr, aloita se takas. Mä oon tullut ruusu, kun tuli siihen. Isoa pyssyä. Että tää on joka vittuja. Kastaa sitä. Se on vaan kuollut menis. Se vitusti ääni. Double doors tyhjä. Missä vitussa ne oli? Nyt vaan mulla perse sen ku paska. Näin perse. Vittu! Minne sä oot menossa? No missä vitussa ne olis? Eiks me siellä alla? Spike planted. Oh, siellä. Minne mä olin tulossa? No siellä. Pyramidien takaa. Ei ollutkaan toi noin siinä nurkalla. Fuck. Nyt joudut pärjällä yksinään. One enemy remaining. Mä oon tehnyt 18 demakereina. Miksi tuli takaas, jos mä olisin hyppää? Mä ajattelin, että sä tiedät, että mä oon Marsa, ei vituskaan surkkaa uudestaan. Vittuu perkelee. Kurkkasipa silti. Outsmartas sut ihan vitusti. Toasti, jos sä myyt jonkun ambiilti, mä voin ostaa sen Fattalin. Ja ostat mulle Marsani vaan. Okei. Joo, ostat mulle Marsani. Aikamoista. Vain elämää kassaa. Vittu se kimpoo tosta. Niin kimpoo. Mulle kävi äsken Space Cars tolleen. Jette ei tuu enää midi. Ei kun siis ei äsken Space Cars. Hyvä Ghoster. Ghoster. Suppressor. No kaikki on täällä. Mä vedettiin vitu double molottoni. Tää on tappanut 3 kertaa. Mitä vittuu? 105 tohon perseeseen. Mä voin ottaa, sä voit saa suojaa. On parempi asia. Oh. Sillä on mun päällä. Se teki kunnon.
Sorry, friend. Nyt ei Toastilla kyllä enää riitä aseeseen. Rip. Ei mullakaan. Toi kyllä osti. Niin osti. Vaan ulttaa tän aakos, ne tulee tänne alle joka kerta. Mä ostan tämän puoliksi. Mäkin ostin. Sit mä ulttaan. The hunt begins! Tulee tänne silti. Enpä sit kuitenkaan. Jep, mä tulee tänne silti. Tullaan. Go go. Enemy A. Shutting them down. Spike down A. Spike spotted A. Is this spike? Ah, se on se. Suora edes. Miten vittua? Miten? Aaaaaah! Miten? Aaaaaah! Vittu! Arvoin joku Vandalin. Mitä siellä tapahtuu? Haluatko joku Vandalin? Minä! Tässä Vandalan maassa. Älä enemmän Phantomia. Ota tässä Phantomia vaikka. Mä saan sullekin Phantomia, Ruusu. Tässä. Osta mulle Marsali. Need a drop. Thank you. Mä en tiedä mitä Ruusulle tapahtuu. Ei mitään vittu. Hei, nyt lukes tänne. Ai B:lle. Joo. Enemy spotted B. Gotta go! Spike planted. Go get some. Last player standing. Oi, paska. Reina otti aika paljon damakea. Jossain kohtaa. Ehkä. Ai vittu, se oli vähän noin. Vai oliks Reina? Kyllä se oli Reina, koska se ampui mut. Vai? Litsis. Breathe when it's over. Litslats. Hyvä, mä oon silti periaatteessa ostamassa. Mulla ei lost out yli koko... No, uuteen roundiin. Ruusu on 10 sekuntia aika. Smokes. Aala. Ja Reina silmä alla. Mä en tiedä kultista. Mä sanoin, että ne on alla. Bunch of guys A. Someone's A. Vittu, joku tappoi tän halssi. No. Mä en nää halssi ketään. Jos vittu nappi se oli toi. En mä tiedä. Ai vittu. Perseen reikää. Toi tappoi. Oi vittu, tuolla on paljon porukkaa. Toi sama. Last player standing. Hei, molemmista yksi. Ah, nyt on vähän enemmän. Kaksi. My priorities, they're suffering. Otetaanko me vai ostetaanko me? Saving. Health bar, yeah. Give me death. Ne ei nää tuu midistä, mutta varmaan menee jomalle kummalle side, jo. Sitten varmaan tulee sitten midistystä. Reina, kunnon beetto, en beetta. Miten vitu sen osuu? Oho, pusi! Mitä? Toi et sä ties, et mä olin tossa, vaikka mä en oo ollu siin kertaakaan ikinä. Back planted!
kertaakaan ikinä. Osuvaa päähän suoraan. Mä tiesin. Miten toi ei ollut pääshotti? Enemy spotted. Axel vasemmalta. Onko se enää lasit? Hyvä ruukeli! Se katso long. Yks ainakin siellä. Se oli siellä oven luona. Sä ette hieno. Säästäs aaressa. Jep. Kuoliks mä tähän? Kuole. Taakspäin. Ai sä ois kuollu. Mä säästin mun mahtava aarespyssyn. Onks kaikki hyvin? Mä menen sitten enemmän tuonne Belle. Ehkä tuonne Belle. Mä oon lukkukatraata. Mä liittyy teille. Mä en käydä. Salamat, thanks. Mulla on itellä vittu se Ares. Niin joo. Ei vittu, väärä nappi. Se taas saa. Jes, mä sain vittu. Tää perääntyi, meni spawniin. Okay. Yksi on tää mutkas. Hei! Ota se asia, ota sen asia. Mä meen! Oi, kato, näetkö sä, kuin nopee mä noppasin? Aa, sait asia. Päätin. Oi. Oh, kuuma. Jyrtti kuunnella vähän aikaa mun tuuletin tämän pahoillani. Jep. Nyt ne ei oo enää voi tulla aalle, vittu. Me voitettiin tuon äskenen kahdella tyypillä tuon aalle. No, mitä pitää? Paina vahingos perse. Mä ehtin tylehtineen saitille. Mitä sun piti painaa sen? Joo, täällä ne on. B kuuluu ääni. Joo, jetti B. Kova B. Vittu, 117 jettiä. Ja Sage myös aalla. Eiku B-llä siis pitää. Spike planted. Se toinen B-pointti on tyhjä. Mä voin poraa tätä läpi. One enemy remaining. Oho, hyvä herran. Miten toi toimii toi? Se on toressa. Requesting manual reset. Let's make a plan, then execute. 17 sakeja. Ota sulta tai sen tulee tänne alle. I need a drop. Mulla on ressi, sanokaa jos joku kuolee. Taisi. No kai jos joku kuolee. Onks mä aseen, thanks. Ai, mäkin se voin ostaa. Ai joo. Ja mun olisi pitänyt ostaa. Mä olin ihan omissa maailmassa. Niin mäkin. Tuijotin seinää. Mä katsoin, miten mä menetin. Mä sain ressi. Mä menetin vähän siellä. Me midis kaikki. Double dorsal kolme tyyppiä ja jettikin on midis. Pyrsyttä. Pyrsyttä. Menee aalle. Mitä just tohon? Jetti takas midis. Tuli double dorsal. Spike planted. Last player standing. Vittu, nää vaan juoksentelee tää. Jees. Ne yrittää hämmentää sua. Mä tein jettiin 64. Oho. Se sneakeröi sun taakke. Voi spammii ihan vitusti tuolla. Last round before the switch. Fantomia. Mut toi oli vannaa. Joo. Voi spammii ihan vitusti Spectral tai Fantomia noin smokin sisällä, kun ei näy.
Tää on liikaa round. Joo. Nyt mä voin ressaa jonkun. Mä olin äsken tuos ressaa sut, sit mä kuolin. Taasko ne on siellä? Tuo nyt kuole. Ja sinä kanssa. Nowhere to run! Se reikä varmaan tuolki oli. Ahaa! Spike planted. Last player standing. Pistola yks. Ai niin. Vittu se kimpos tos vitun pyramidis, kun mä heitin ton paskun. Mä vaan tehtsin nyt ton päälti. Ei et sillä ois tehny kyl mitään. Go! Gotta go. Mikä päivä nyt on? Easter. Easter 26. Okei. Heads down, guns up, get deadly. Vierot hausuneet. Mun pitää valvoa vittu myöhään. Miks? Multa otetaan huomioon verta ja mä en saa syödä aamulla. Niin sit mä, jos mä nukun pitkään, niin sit se ei haittaa. Target 86! Kyllätti kuolla. Watching here. Tuo sovakin on siellä. One enemy remaining. Se on tullut näin. Your tactics failed. My power does not end. Oh. Ask for aid and you and shall you see. Mikä takia toi ne on äsken mulle ottaa? Voitettiinko me? Kenestä toi kuuluu smurf? Varmaan jostain tosta... Blizzviz? Zaidiot? Zaidiot! Go, go, go! Time to blow! Rain is down! He, osu sitä päivää. Este tyhjä. Oh. Nice try! There! Varossa palat. Spike down B. Tai sitten en mä tiedä. 122 primmiä. Missä se on? Se on taiteen. Last player standing. Näin vaan muotteltu. Näin vaan kun ase vaan jotenkin heilus. Mä luulen, se oli joku glitch. Se oli semmonen, teekö semmonen vitu green screen ase. Dragon rights if you give your stick. Okay. I'm saving. Tu mulla ei raha mihinkään. Se osti light shield ja phantomi. Ai. Toi aina eri. Ok, mennä vaan. Haluuks sä tän spikupakun? Tai haluutko sä, että mä laitan sen? Mihin sä haluut, mä laitan sen? Mä haluan laittaa sen. Ai hyvä. Yksi. Shop. Reloaded. Älkää mä kyllä mä laitan kohta sen osta. Okei.
Vittu mä osun sen sake on vaan. Siinä oli taka. Niin paljon tyyppejä. Olis pitänyt sanoa siitä, että siinä oli tyyppejä. Mä en osunut kauan. Mä yritin kuunnella niitä. Jää tänne, mä yritin. I know what must be done. I know what must be done. Kukahan sen tekis? Sage, kukahan sen tekis? Kerro mulle. Ei tää tarvi kuin voittaa. Midistä. Ai mennään midistä. Alla. Selvä. Dig deep. Tulee double doors. Sitten kuol. Oi vittu. Varmaan se on sun kahteen tyyppiin vauhdesta. Aika hullua ja. Jep, tuu Robster. Vittu. 105 sakee 105 reinaa. Mennään missä. Last player standing. One enemy remaining. Mä ei pitänyt edes ulttaa. Se oli vahinkoa. Lähtee kierrä. Se oli saikin jo. Ei nyt se on vedes. Pitäis varmaan kurkkaa jo. Voi vittu lol. Remember, stay out of the fire. Super high level tactic. Remember that, yeah? Odotti liian pitkä. Ja vielä first shot. Sanoin, että nyt kannattaa varmaan lähteä liikkeelle. Mutta first shot akkunassa on vielä Phantomia paljon parempi kuin Vandalia. Ja silti se ei joutunut. Let me show you how the boss does it. Siellä oli kaikki. Kova Nestis. Suppressive! Katoksa ruusu. Tuntiks sä äänet sen smoke? Spike down mid. Here we go. The hunt begins. Muutuit vittu jokin tuhkaaks tää jotain. I'll outshine all their aim. Tuhnuksi. Hajos vaan paras. Mä sua asettamassa mulle vaikka se Marsan. Ai minäkö? Joo, oletko, onko sinun nimesi Ruusu? Need a drop, thank you. Et sä sanonut mitään nimeä. Sano Ruusu, myy sua se. Mä en kuulu muuta kuin myy sua se. One enemy remaining. Mennään B alle, alle se on primi on tuossa. Ressaa sut. Okei.
Your duty is not over. Miksi toi menee? Ah. Spike down B. Miksi? I have the spike. Come on, mä katon elbowi. Ai vittu, just kun mä vaihoin. Tulee tästä ostin, tulee tästä. Mikä toi ihme flikki on, mitä sä teet sen jälkeen, kun sä ammut? Sun heilu toi hiiri, se silleen niinku 600 pikseliä sekunnissa sille edestakaisin. Tää. En mä viikuttanut sitä. Oh, sovitaan niin. Sitten aina kun Toastin ampui jollain sniperille, niin sit tulee kunnon semmonen hullu. Jep, silleen niinku pitää. Kunnon rekyyli. Jep, se tekee semmonen oman rekyyli siihen. Vittu! Tätti on spike. One enemy remaining. Mitä vittu? Miten mihin se meni, joka tappoi Toastin? Kuka se oli? Ei oikeastaan niinku se ase nimittäin. Tässä teille ei ole kyllä ase. Vaikka tosti siinä, myy sun Guardian, jos sä oot tää Phantomis. Mä haluu. Okei. Okay. Ole mulle. Haluuks tää? Mä katson skini. Oho, vittu mä en... Tässä ei ollu skini. Ei niin! Sori. Haluuks vaihtaa? Ai, ai, ai. Ai, ai. Aha, siinä on takana. Vittu. Tää 70 printtiä. Joo, movilla on joku. One enemy remaining. Vittu, mä ehtin ulttaa. Mitä tää tekee? Miks tää piikkaa tälleen vitu kyykyssä? Out of charges. Se spray annasta halu. Lopetti se spray ja se sitten vaan rupes piikkaa sen. Skrrr! Avetta? Ryyt. Lintti kai joo. Lintti. Lintu, lintu. On mä lintu, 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 muista mua. Go, go, go! Shutting them down. Ei voi olla nyt tätä. Asemalla ehkä. Ei. Gotta go! Coming down! Kaikki täältä takaa. Let's go! Get out of my way! Vittu perse! Ei mä osunut mihinkään. Ruusen sua ammutaan, me lauttaa sinne missä sua ammutaan. Mielellään. Toistili sanoi, että tulee kaikki täältä takaa. No, niin ja sua ampu kaksi. Juoksi tästä sit. Tulikin vaan yks takaa. One enemy remaining. Clutch! Ai jetti sai se. Match point. Your star shines bright. Myrkkeä on osunut siihen, mitä vittua. Nyrkki. Ai myrkki. Kuninkaan nyrkki.
Keisarin nyrkky. Nyrkky. Nyrkky kuulostaa joltain likaselta titulta. What? Mä en haluu ottaa tätä. Sä vetän tässä mulle. Miks mieli vähän nyrkkyä? Kekoo! Locked. Reported. I'm out of here. Grenade. This way. Here we go. The hunt begins. Last player standing. Defenders win. Meillä oli 80% win prediction. Tää oli siis sun syyt. Airstrike. Ja hävisi vain ihan round. Pamaa huono. Vieläkö mennään? Puolesta. Ei vasta lauseita. Pitää